Hei, mä oon Taska Kletter, jälleen kerran takaisin Pokemon Trading Card Game pelin pariin. Game Boy Color. Tuli pieni aivopiero. Ihan vaan pieni oli sille. Wow, tuli pieni. Ensinnäkin mä haluan käydä katsoa, onko meille tullut lisää maili, koska se tarkoittaa lisää. Kyllä, siellä on maili tullut, että se todennäköisesti tarkoittaa lisää booster packia. Joo, Dr. Mason, joo, bla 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 bla. Eli ja sieltä se tuli, anna tänne. All the things. Nidoqueenie, Flareon, Gloom, Jolteon, Gabuto, Meow, Pikachu. Toi ihan ok Pikachu jopa tuli. Omanite tuli, okei, okay, really. Oli aika tylsä booster pack, you know. Olisi voinut olla vähän kivempi minusta, mutta okei, okay, it's fine. Mut hei, viimeksi me saatiin toinen medaljonki, me saatiin Waterclubi hoidettua, joten nyt meillä on niinku kaksi medaljonkia. Me hoittiin Grassclubi, sitten Waterclubi. Mikä me seuraavaksi muuten mentäis? Jos me lähtee kokeilemaan Fireclubia ja katsoa, että jos sieltä saatais joku... Jos meidän pitäisi katsoa meidän dekkiä vähän sen, että jos me tehtäisiin joku vähän vesidekki tai vastaavaa. Katsotaan, en mä nyt halua, mä haluan katsoa dekkiä, tehdään ihan uusi dekki, Jos lähdetään vetämään silleen, että katsotaan nyt ensinnäkin, mikä mulla on vesienergia, että... Ai niin totta. Niin, mä en voi tehdä useampia dekkiä, koska niin kun... Mun pitää aina modifaita, koska nää dekissä on niinku nyt on nää olemassa. Paljon mulle se on vaan se, mulla on vaan 11. Mulla on vaan 11 vesienergiaa, joka on sinällään aika vähän. Ja mitään muutakaan väriä mulla oikeastaan paljon oo. Muuta kuin totta kai ruohoa. Niin tää on vähän huono juttu lähteä tänne. Ehkä mun pitäisi Nyt koitan päättää, mikä olisi paras systeemi tehdä tätä. Me voitais niinku lisätä vesityyppejä kyllä tänne, ottaa ruohosta pois muutamaa. Kuten vaikka ottaa pois Nidoranit. Sitten ruveta laittaa jotain. Tää Squirtle jopa ihan fine, koska sillä on edelleenkin, sillä on toi paralyysi mahdollisuus buble, joka on sinällä hyvä. Mulla ei vaan Wartortle tai mikä ei vastaava, josta se voisi kehittyä. Poliwag, jokaisesta energiasta, joo, mitäs Poliwrath, voisi multa puuttuu, eikö Poliwagista ja Poliwrathista ole, eikö siitä välimuoto? Herranjumala, miksi mä muistan? On. Onhan siitä, pakko olla, okei. Siilit voisi ja sit voisit perittää Dugongitkin. Meillä on kyllä Sheldereitäkin kanssa, nää on kyllä ihan super dumb. Koska näillä on ainoastaan vaan Confuse, tai sitten tää ei tee mitään damage. Cloyster on minusta vähän tyhmä kanssa, en oikein tykkää. Meillä on Grabit kyllä kumminkin siellä. Pitäisikö meidän ruveta kokeilemaan horsia? Meillä on kaksi Seedraa, mutta yksi horsi, joka on alright. Lapraksen periaatteessa voisi laittaa kyllä mukaan. Se on aika kova. Ja Seekinkin on ihan fine. Oma naitti. Yhdellä tosissaan damagella. Tai yhdellä energialla tekee damagea. Sitä tekee kahdella kumminkin. Pitäisikö meidän kokeilla oma naittia omaa staariin? Sitten tässä voisi olla hyvä. Kiva olisi heittää Artikun, on ihan vaan niinku Forte Lulus, mutta mulle tarpeeksi vesienergiaa, että mä voisin edes miettiä asiaa. Mitä mulla on sähköistä? Niin mulla on Jolteon tosissaan joo. Pitäisikö meidän nyt Jolteonit ottaa pois? Ja laittaa Vaporeoni tänne. Sitten me voitais periaatteessa ottaa vielä yksi oma naitti. Alright, okei. Okay. Okei. Mitä mulla niinku tarvitaan? Mulla on 11 energiaa. Näihin periaatteessa tarvitsis, jos haluaa, niin yhteensä kolme vaan vesienergiaa. Kolme vesienergiaa. Kaksi vesienergiaa, eli 5, 6, 7, 8, 9. Okei, eli mulla periaatteessa niinku riittää näihin kyseisiin vesipokemoneihin mun nämä vesienergiat. Jos kävi sille asiat hyvin, että niinku mulla tulisi pelkästään näitä, mutta kokeillaan tällä. Voinko mä seivata tän uudeksi dekiksi? En, okei. Okay. En näköjään. Mutta okei. Okay. Ei se auta muuta kuin pakko vaan lähteä vetämään, ei tässä muukaan auta. Meillä ei ole mitään heikkoja ihmisiä. Energiakortit on hyvin tärkeitä. Katso minulla, kun on paljon energiakortteja. Sitten minä annan sinulle secretia. Okei, mulla ei nähtävästi tarpeeksi energiakortteja ole. Vaikka musta tuntuu, että mulla on niitä aika hyvin. Minulla palaa Pokemonin kuume tänään. Yksi päivä. Minä saan legendaariset kortit. Voi pojat, kuule sinusta ei saa yhtään mitään. Terve, chap! Joo, mä tiedän sen, se on se Ishiharan, joo. Okei, täälläkään ei kukaan halua taistella meidän kanssa. Cool beans. Alright, hello!
This is a fire club where the guys with burning pants, red card, red blah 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 blah. Kokeillaan. Kokeillaan ensimmäistä duelia. Terve John. Sä oot äkäsen näköinen John. Sä näet vähän, että sua ei oo äiti hallinnut tarpeeksi lapsena. Mutta tota, kokeillaan. Katsotaan mihin me päädytään. Katsotaan mihin me päädytään. Saatiin kaksi vettä, kaksi... Me saatiin Kingler. Me saatiin Lapras ensimmäisessä, joka on sinällä aika hyvä. Jos sillä on yksikään sillä on yksi penkkipako, jos sillä on yksikään niinku tuli Pokemon. Niin tää menee jopa aika hyvin. Lapras on nimittäin aika hyvä, koska sillä on niin paljon HP:ta. Ja me saatiin paras, mikä sillä on? Sillä on Cubone, bro fuck. Cubone ei ole vittu weak vedelle, joten tää sucks. Mutta ei se mitään, me käytetään Water Gunni silti. Brrrr. Me saatiin jo nyt heti ensimmäinen damage. Plus Lapras on hyvä, koska se on semmonen tankki. Niin pitkään kuin tuolla ei tuu joku sähkö tai joku vastaava. Cubone itkee. Mä haluaisin basic Pokemonia, kiitos. Mutta mä heitän kyllä tuolle tälle nytten tota. Eikö ollut kaksi? Joo, kaksi vettä. Haluanko mä käyttää Confuse Ray? Kun tota, eikö Confuse Ray ole pelkästään vaan... Niin mä saan tehtyä 10 damagea ja sitten katsoa, onko se confused. Mutta jos mä laitan tälle toisen vesienergian, niin se tarkoittaa sitä, että tää tekee 20 damagea Water Gunilla. Eikö se ollut sille? Ai niin, se niveläs, mä unohin. Daa! Tupla colorless Doduolle, okei. Okay. Okei. Okay. Niin joo, ai niin, se oli se, että se ottaa pois 30 damagea. Okei, okay, no sit mä heitän sun Confusin saakeli seuraavalla rundilla, okei. Okay. Omanaitti! Nice! Harvi vaan mulla nyt ei oo, wait. There are no capable Pokemon. Wait, mitä? Capable... Oh, mä unohin täysin, että tää ei toimi tälleen, tää Omanaitti, fuck. Joo, mulla pitäis olla fossiili. Ja mä oon idiootti, mä luulin, että on... Okei, okay, ihan sama, fine, let's go. Confuse se ainakin, please! Hell yeah, nyt se on ihan sekasin. Se tota damakee, mut sä oot sekasin. Miten Dodrio? Oh god. Oh god. Se ei tehnyt Cubanella mitään. Se ei retriinannut sen. Hei, me saatiin Caterpie! Go Caterpie! Hyvä. Nyt me tehdään siis 20 damagea ja nyt se on sekasin. Brrrr. Nice. Okei, okay, confusion check. Fuck! Mä luulin, että se oli mulle oli se heads, niin se onnistui. Mut se olikin fuck. Se sai Dodrio ulos. Mitä Dodrio tekee? Horrrr, sillä on 4. Okei, okay, sillä on vaan yksi. Se tekee vaan 10. It's cool. Toi rake on kyllä ärsyttävä. Niin pitkään kuin sillä Dodriolla kumminkin on aika paljon. Mitä me saatiin, niin meillä on nyt kaksi omaa naittia. Kummallakaan mä en voi tehdä mitään. Toi oli huono idea. Okei, okay, mikä Dodrio sun juttu muuten on? Sulla ei mitään muuta hyökkäistä ole kuin Rage. Tää on sinällään huono juttu, koska joka kerta kun mä tein saa damagea, niin se tota... Se tekee enemmän damagea tällä rakella, joka on superhuono juttu mulle tällä hetkellä. Kyllä, että Cubanelt on... Mun on pakko saa joku penkki Pokemon kohta, se tekee 30 damagea. Seuraavan rundin se tappaa Lapraksi, jos mä teen yhtään damagea siihen. Fuck! Ja kun mulla ei yhtään vesienergiakaan heittää. Vitsi, kun mä en tajunnut noita omaa näyttää. Vitsi, mä oon idiootti. Mä oon super tyhmä ihminen. Fuck! Ei tässä oikein muutakaan voi. Se tekee nyt 40 damagea meillä seuraavalla rundilla. Ja sit mulla... mulla on Caterpie ainoana vastassa. Ei, sori, se tekee 50 damagea. Joten... Go Caterpie!
Oh my god, mä oon niin dead. Paitsi jos sä oot paralysittymisen... Paralysis? Caterpie hoit! Come on, Caterpie, you can do it! Me luotetaan suhun. Me uskotaan suhun, Caterpie. Please, tuu joku penkki Pokemon, vitsi väsi energiaa. Mä en tarvii väsi energiaa, jos mulla sitä omaa näitit voisin tehdä, mutta... joo, mä unohin katsoa tossa, että on jo tosissaan toi evoluutiokortti, eikä niinku normi peikki Pokemon. Paralyse! Nope, me kuoltiin. Se oli siinä. Sä kehtaat vielä käyttää Billin John. Sä kehtaatkin, joo. 70 damage. Okei, mä otan nuo omaa nätit hemmetti mun mä otan omaa nätit poikki. Ei, se ei johtu siitä, että sun dekki oli hyvä, vaan se johtu siitä, että mun dekki oli tyhmä. Okei, omaa nätit. Get the fuck out of here. Ja mä Star kanssa. Okei, mitä muuta me voitais tarjuu? Mikä sulla on se juttu? Sä oot vaan släppät. Ja sitten me ruvetaan vaan Goldin ja sitten heittää. Ja Seekingin. No se Seeking on ihan fine. Sillä on ihan ok määrä myös HP, joten... Alright. Okei, uusi yritys, John! Let's go! Let's fight! Tämä on kuin uudestaan. Sori, ei uudestaan. Tämä on ihan ensimmäistä kertaa, kun te näette tämän taistelun. On. Mä en just kuluttanut 12 minuuttia teidän elämästäne. Okei, me saatiin paras, meillä on Skyter, meillä on Goldie, nice. Minkähän se laittaa? Sillä oli Dodrio, sit sillä ei ollut, sillä ei ollut tuli Pokemoni heti ensimmäisenä vastassa. Joten mä laitan Weaknessa tuli. Ja hankuvattu sitä riskiä. Ehkä mä en ottaa sen riski. Mä laitan Goldinin ensimmäiseksi. Ja sit mä vedän Skyterin ja ton. Koska Skyterin me saadaan nopeasti toimintakunto, koska meillä on tupla väritön energia, joka on tosi hyvä. Mennään vielä ekanakin. Mikä sun hirvitys on meillä vastassa? Onneksi otin Goldin! Koska muuten olisi sattunut aika paljon Samia leukaan. Okei, eli me laitetaan nyt Goldinille. Ja seuraavan rundilla me heitetään toi Skyterille. Ja sitten yksi Grass Skyterille. Ja siis Skyter on ready to rumble. Niin pitkä kuin tolla ei ole mitään ilkeitä vastassa. Siitä suoraan 20 magia, koska weakness. Goldin hoitaa. Growlit sai yhden nytten, se käytti Professor Oakin. Sillä oli nähtävästi vähän huono käsi. Mäkin voin sitten hyödyntää kyllä Professor Oakin, jos mulla näkee, että... Ovite Taurus. Damn. Se toinen Growlitti, fuck. Se ei voinut hyökätäkään, koska Growlit tarvii 2 energiaa. Saatiin Pokepallo. Voitais saman tien kokeilla. Pokeball, go! Yes! Elikkä mä voin ottaa Basic tai Evolution, joten sen, minkä minä haluan, on Seeking. Paitsi haluanko mä Seekingiä? Peret Seeking voisi olla ihan ok, koska sit mä voisin suoraan niinku heittää ton tän. Ja mitä Seeking tarvitsee? Tarvitteko Seeking mitään? Tai sit mä voisin ottaa Lapraksen. Kun mä mentiin Seekingissä just sitä että... Oliko se yksi vesi ja yksi joku muu energia, ennen kuin se pystyi hyökkäämään? Joo. Tai se pystyy nytkin suoraan hyökkäämään, mutta Waterfall tarvii yhden. Okei. Me otetaan Seekingi. Me luotetaan nyt Seekingi ja Goldingi. Joten me voidaan nyt sitten... Sorry Skyter, mä nyt en suhun laita mitään, vaan mä laitan Goldinille. Yhden tämän. Koska Seekingi se evolvin! Me laitetaan yksi energia sulle, niin sä voit hyökätä saman tien. Ja toi me laitetaan seuraavalla kerralla. Sitten kun nää on done, niin me heitetään Professor Oakki. Joo. Tää on hyvä idea. This is good. Tää tekee nyt suoraan 60 damagea. Boom! Joten me saatiin Growlit pois. Ja meillä on hyvä 70 HP:nen Seekingin matkassa. Saatiin lisää energiaa. Se laittoi Cubonein. Joka Cubone sinällä vähän jännä, koska... No se vaan nivelaa nyt. Bööö. Ei minua itkettää, kun minä olen Cubone! Saakeli itkäpilli. Okei, saatiin Ivysori. Tää heitetään nyt Skyterille. Skyter on about ready kohta. Sitten mä vaan niinkun
Ei me voi oikein hyökätäkään, turha mä edes hyökkään. Joten fuck it! Tää ilmiselvästi nyt... Oo, se jopa laitto... Se käyttö jopa rangee, okei. Okay. Tekee 10 damage, no hätä. Ei mitään. Ja mä todennut uusi switchi. Nice. Sitten laitan tää. Oi, ja Skyteros taistelu ready. Mikä sun retreat cost on yksi väri? Tai yksi energia, en mä ehkä halua. Okei, mutta nyt me tehdään 30 damage. Sitten tekee 40 damage seuraavalla rundilla. Mut siikin jää eloon. Joo. Koska, toinen olisi, että mä retreattasin Seekingin pois. Ottaisin Switchillä Skyterin. Tekisin Sword Dancen. Tai hetkinen, ei se tarvii Sword Dancen, koska sehän kuolee samaan tien yhdestä. Koska se on weakness on sille. Mikä sun? Sulla ei ole nyt energiaa, okei. Okay. Ja sulla käy energiaa, joten okei, okay, mä teen sille. Koska Switchi meillä on, käytetään hyödyksi. Laitetaan Skyter ja Skyter kills! Ja meillä jää Seekin kumminkin varalle sitten Growlithea varten. Ja kun Skyterin retreat cost on 0, niin tää menee tosi hyvin. Pinsir, hello Pinsir. Totta kai se laittoi Growlithen esille. Se luottaa, että se saa Growlithelle jotain aikaan, mutta se voi vielä hyökätä. Nice. Me saatiin Bulbasaur, nice. Mä voin suoraan evolvannut. Mä olisin halunnut, että mä olisin evolvannut suoraan Ivysaurin. Ja sit mä olisin vaan niinku tehnyt Professor Oakin ja saanut uuden käden. Mutta okei, nyt sitten, koska sä oot tosissaan... Retreat. Ja sitten Seeking. Ja surprise, 60 damage, sä oot dead. Bye bye. Nyt sillä on enää yksi Taurus, jolla ei mitään. Ja me saatiin Grass Energia, nice. Sillä Tarsiolla ei yhtään energiaa. Se on tuplavärittömän energiaa, se voi stompata. Tekee vaan 20 damage. Nouhätä. Seeking ottaa sen kuin champ. Seeking ottaa sen niin vastaan kuin champ. Mitä? Ivysauri? Oh no! Ivysauri ton sai. Oh no! Meillä on yksi vaan se veteen energia, mutta mä nyt en... Käytetään Professor Oakia saada uusi käsi. Uusi puhdas 7 käden käsi. 7 käden käsi, kuulostaa weird. Hyvä, me saatiin energia, nice, me saatiin goldia, niin me saatiin gust of wind. Ja me saatiin potskuja. Joten me voisin periaatteessa vaan, me saatiin molemmat potskut, joten... Seeking! You can do it, girl! Eikö Seeking on periaatteessa kyllä... Seeking, niin se on periaatteessa kuningas, eikä kuningatar, mutta se näyttää vähän feminiiniselle. Ihan sama, mutta mennään suoraan. Wait, mikä sun hyökkäys oli? Oliko sulla rage? Eikö se oli stompi? Joo, okei. Okay. Joten ei haittaa, vaikka mä tein siihen damage. 30 suoraan damage, sulla on heti puolet HP:stä down. Ja sä et saa mitenkään hoidettua mua seuraavalla rundilla, jos et tee jotain saakeli ihme nukeräjäytystä. Sä laittoi uuden värin. Nyt se saa käyttöä rampage. Tekee 2 damage plus 10 enemmän damagea jokaisesta damage counterista. Seeking! You're dead! Sä oot niin dead! Okei, mä unohin katsoa toi, mitä toi rampake teki. Okei, tää oli mun moka. Ei se mitään, meillä on kumminkin... Ivysaur saadaan toiminta valmiiksi nyt. Ei, mun pitää Sky... Ihan se on, Skyterikin on ihan ok. Me voidaan... meidän on turha käyttää potskuu Seekingin, koska se kuolee anyways, koska se... Tai eihän se kuolee anyways, koska me voitetaan. Mitä mä puhun? Mä oon niin hyvä, niin mehän voitetaan tää. No hätä, sillä penkki Pokemon Eternal Plus oli meidän viimeinen grabby price. Boja! Ollamme vaan niin hyvää työtä teette sillä katsomon puolella. Kiitoksia, kun te kannustatte mua aina voittoon. Joo, se oli tosi kuumaa, sä oot kyllä paras! Tässä anna minun antaa sinulle tämä. Lämmitetään itsemme uudestaan, kuulosti pahalle, mutta ei kiitos. Okei, me saatiin Bitchiot, nice. Kivan näköinen Bitchiotti. Haunteri, Rapidash, Pokemon Flute, mitä tää teki? Valitsi yksi basic Pokemon-korttia, vihollisen discard-pailisi ja putit onto his or her bench. Mä voisin ottaa niinku Pokemonin jonkun hänen penkiltään, niinku, joka on periaatteessa niinku hoijaltu. Laittaa se penkki Pokemon. Mä en voi tietenkään soittaa Pokemon Flute, jos sen penkki on täynnä.
Onpa sillä hau jännä. Kyllä mä periaatteessa näen ton hyödyn, mutta samalla aika en mä tiedä. Bellsproutti, Sandtruuta, Jigglypuff, eri Jigglypuffi, mikä meillä oli. Friendship Song. Starmie. Me saatiin Starjulle jopa niinku kehitys. Nice. Gastlyä, tuli energia. Ja toinenhan tuli sieltä kansana tän. Toinen Pidgeotti, Jynxi. Toinen Pokemon Flute. Jes, me saatiin Wartortle, vihdoin. Cubone, Bellsprout, Gastly, Pidgeot, Starmie. Toinen Starmie, joka on aika kova. Ja tuli energia. Okei. Periaatteessa sitten vois koska me saatiin nyt paitsi Goldin ja Seekin kyllä hoiti, joten Goldin ja Seekin aika kovasti hoiti kyllä tätä tilannetta, joten en mä ehkä saata tarvitakaan ottamaan Wartortle. Mikä Wartortle sanoo? Withdraw ja Bite. Kaikki Damagen poistaa, jos Coinflippi menee oikein, Bite on vaan Damage. Ei näkään tässä kuvertensa, kun se pystyy antamaan kumminkin sen paralysen. Mut se vaan vaatii kumminkin 3 energiaa tai Wartortle, kun se voi tehdä mitään, niin se on vähän silleen okei. Okay. Miksi mulla on yksi tuli energia täällä? Ja sit mulla on yksi tuli energia silleen. Tässä kun sitten ottaa joku random boksu siihen mukaan. Ei, kyllä me energiaa mieluummin haluta. Laitetaan yksi tollanen. Okei, ehkä me ei sen enempää muunneta meidän dekkiä tossa. Okei, you dude. Hei, tässä tietenkö kaikki, että sulla on kuume? Koska mulla on kuume. Mikä on kuume? Minä en tiedä, mikä on kuume. Mut Pokemon kuume ainakin. 4 palkintoa. Let's go, Adam. Sä näytät ihan Brockille, jolla on lasit. Kunnon copycat. Kopiokissa. Miksi se muuten on copycat? Tosi weird. Aha, mulla sain paljon energiaa. Anteeksi, pitää kokeilla uudestaan. Näin voi joskus sattua. Olen pahoillani. Tuleeko vieläkään? Tuli näköjään. Energia mukavasti. Skyther! Grabby Goldie! Vitja, nyt on hyvä lähtökohta. Harmi vaan, kun meillä ei yhtään vesienergiaa, niin me periaatteessa nämä on hyödyttömiä, joten meidän pakko laittaa joku tyyliin. Toivottavasti silleen vitja ottaa jotain tulta, koska Bulbasaurilla on niin vähän HP:tä. Sillä on vain 40 HP:tä, se tarvii 2 grass-energiaa, että se voi tehdä mitä. Tässä ehkä sä oot parempi Cannon Fodderia ja Skytheria ruveta laittaa ready. Okei, tää sille. Ja sitten Skyther. Grabby. Ja sitten Goldeen. There we go. Siellä on 2 penkkipokemonia, meillä on 3. Alright, ja kuka menee ensin? Nice! I'm going first, dude! Hei, me saatiin se vasienergia, nice. Ja silloin totta kai silloin vitti Growlit ekan. Mitä sillä on muuta? Sillä on Magmaria. Okei, sillä on pelkästään mitä tulee. Ehkä mä en nyt rupea Bulbasauri suhun keskittyä. Vaan mä keskityn siihen, että mä saan nyt... Kumpi on parempi saada peliin mukaan ekana? No Grabilla on enemmän HP:tä, mutta se vaatii 2 energiaa, että se voi tehdä mitä. Paitsi se tekee sitten enemmän damagea kumminkin, ja se on 40 damagea kumminkin, koska ne on kaikki on weak. Mä laitan Grabin valmiin. Grabby is ready to go almost. Joten... Yes, Bulbasaur, sorry, mä tiedän, että tää kuulostaa tosi töykelle, mutta sä oot nyt Cannon Fodderia. Lisää grassia, me voi heittää sen Grabille, niin Grabby on valmis toimintaan. And there we go. Seuraavalla vuorolla me nyt annetaan oikeesti tän niinku kuolla, koska se kuolee nyt. Niin seuraavalla rundilla sit me laitetaan se tuplaväritön energia Skytherille. Ja ruvetaan sitä kautta sitten vetämään, mutta nyt meillä on Grabby! Hyvä vesienergia, nice. Laitetaan Skytheri valmiiksi. Goldiniakin pitää ruveta valmiiksi, mutta sitten Iron Grip! 40 damage! Suoraan siitä posken. Bleh! Seuraava runda. Sun Growlit on dead, jos sä et retreattaa sitä. Sä laittoi Eeveen penkille. Sä vaihtoi Eeveen sen. Okei. Alright. Teki Tailbackin. Please, älä onnistu. Totta kai. Ei se mitään. Stollataan. Älä lyö mulle silmää, Eeveen. Sä oot liian söpö jo anyways. Et sä voi lyö mulle silmää. Goldin on ready to go. And there we go. Miks laittoi Eeveelle? Mitä Eeveen voi nyt quick attackata? Teki vaan 10 damankeen. Hyvä. Hyvä, Grabby! Grabby on niin kovaa tekoa, se ei vaan mitään sille. Se on paras.
Ei sinällään ihan se, mitä mä halusin, mutta... Mitä paras tarvitti? Tarvii 2, jos se haluaa tehdä sporen. Oliko spore suora paralyysi? Spore taisi olla suora paralyysi, eikö ollutkin? Eikö se nukuuttaminen? Aivan. Nukkuminen voisi jopa olla aika kova. Mä laitan vesi... Ei, mä laitan grassin Skyterille. Skyter on ready to go. Joten nyt, ekanakin vaan... Tehdään, aloitetaan domankinteko. Niin pitkä kuin se missä sen coin flipit. Niin, mä oon sut fine. Shit! 30 damage! Ai ai! Krabby is almost dead! Hang on, Krabby! Pitäisikö meidän sitten heittää? Joo. Mitä mä olisin niin halunnut kyllä Seekingin. Shit. Mä voisin retreatata Krabbyin kumminkin, mutta en mä rupee retreataamaan. Koska se syö 2 energiaa, niin se on vähän nihkeä. Okei, okay, ihan sama mitä sä teit. Krabby is dead. Hyvä Krabby! Sä jaksoit kyllä! Ja silloin se otti, se on nyt saatu 2 pricea, meillä on saatu yhtään, mutta meillä on hyvät lähtökohdat lähteä hoitamaan kaikki, koska meillä on Skyter! Paitsi seuraava kerran se ottaa Growliten, niin se on vähän pelottavaa. Ja toi toinen Krabby, alright. Eikä me nyt vaan nyt hoidellaan sut alta pois. Ja nyt se laittaa se Growliten esille, joka nyt käy järkeen. Potioni, toi tulee jopa handiksi. That will be handy. Oho, sä laittu ton. Alright. Suora 40 makee. Mä hiilan seuraan rundille 20, niin Skyter ei vielä kuole. Joten mä voisin tehdä silleen, että mä potskuu tolle. Ja parasille sporeja valmiiksi. Se voi nukuttaa suoraan ja mä teen sword dancing nytten. Ja seuraavan rundin mä tapaan ton. Sä oot Eevee, seuraava Eeveen penkille. Oh my god, mä en tapa sitä ollenkaan! Sittenkin sotaan domake! Boy, mä oon pulassa! Go Goldie! Mä hävisin. Siis mä hävisin. Mulla ei mitään chanssiä niin kun tehdä mitään. Se tekee 50 damagea sen hyökkäyksellä. I'm done. Adam, mä luulin, että mä sain sut. Mä luulin, että mä sain hoidettu. Se ei voinut hyökätä, koska ei ollut energiaa. We're still in it! Ei olla, koska meillä ei tule mitään hyvää. Meidän penkissä on niinku... Ei kovin mielenkiintoisia tyyppejä täällä meidän penkissä. Golden! You can do it! Yay! Miks sä pidennät tätä, dude? Come on, miks sä pidennät tätä? Eiks sä saa yhtään energiä? Vaporeon! Mikä sun... Sä voit hyökätä jo nytten. Sä tarvit yhden, et sä voit tehdä 60 magia. Fuck. Goldenille on retreat kosti. Golden, get the fuck out of there! Quick attack! Yes! 60 damage! Me tapettiin se Arcanine. Mä luulin, että mä oon jo done. Mä luulin, mutta sitten tuli Vaporeon sieltä syöksy sieltä takavasemmalta silleen. Njau! Oh boy! Jesus Christ! Okei, se teki quick attackin. Shit! Ja quick attack on kyllä töykeä silloin, kun se onnistuu toi konflikti. Töykeä hyökkäys. Ja me saatiin toinen vesienergia. Energy. Joten me voidaan laittaa se Vaporeon. Vaporeon nimittäin on sitten done. Se voi käyttää suoraan Vatergan 30 makee. Suora. Brrrm! Nice. Okei. Meillä on vielä mahdollisuus. Hyvä. Se missä on loistavaa. Koska nyt me tapetaan ensi vuorolla toi Eevee. Meidän pitää katsoa, mitä hemmettiä se laittaa meille suoraan. Tupla Colors Energy. Me ei heitä... No niin, let's go. Tapa se nytten ensin pois. Ja katsotaan, mitä se heittää nyt sitten meille vastaan. Sillä on kumminkin 3 penkkipokemoni, joten... Vesienergia, okei. Se heitti Growlithin. Jännä valinta. Se on toi heikko Growlith, okei.
Mä veikkaan, että se koittaa, oh you son of a bitch! Se voitti! Ei mitään Ghost of Wind! Nooo! You son of a bitch! Adam! Se oli hieno pelu, hieno pelu. Adam veti kyllä täydellisesti. Siis pakko antaa AIlle voitto tällä kertaa. AI teki tosi hyvin. Hienosti hoidetti AI. En mä silti tyytyväinen ole, että se voitti, mutta me hoidetaan Adam sitten ensi kerralla, joten muistakaa, että se on oikein kaunea nähdä taas ensi kerralla, ja se on moi moi!